Tällä videolla saat selville sen, mikä on oikeasti suuri virhe voiman kehityksessä. Säkin luultavasti teet tämän saman virheen. Jos sä korjaat tämän asian, saat aikaa hurjaa kehitystä. Esimerkiksi tässä on video, kun mä kykkään 200 kiloa. Tästä on nyt 2 päivää sitten. Kovaa ylös, terävästi. Eli tämän virheen korjaamalla säkin voit saada aikaan vastaavia tuloksia jokaisessa liikkeessä. Hyvä. Eli luultavasti sitten tällä hetkellä näin. Ja et kehity. Koetat joka viikko ottaa lisää painoa tai lisää toistoja sun sarjoihin. Eli aina vaan raskaammin. Ensi viikko on pakko ottaa lisää painoa, muuten ei kehity. Tämän seurauksena kaikki sun toistot on äärimmäisen hitaita, ne on ehkä huonon näköisiä, tekniikka ei ole paras ja tosi raskaita. Eli aina vaan lisää painoa, toistot on rumia, tulee hitaasti ylös, tuntuu hirveän raskaalta, aina hirveän hankalaa, mutta ei haittaa, aina vaan lisää painoa. Sä luultavasti teet myös kyykkyä, penkkiä, maastavetoa tai mitä ikinä liikettä, mitä haluatkaan kehittää liian vähän, eli vaikka kerran viikossa, mikä oikein riitä. Tai sä teet sitä 2 viikossa tai enemmän, mutta teet silti liian raskaasti, eli aina vaan toistoja uupumuksen lähelle, hitaita, raskaita nostoja. Sun tulokset pysyy paikallaan ja tuntuu aina hirveän raskalta ja hankalalta, vaikka sä treenaat kovaa. Esimerkiksi voisi näyttää tältä. Sä teet penkkiä kerran viikossa ja sun maksimi on 100 kiloa. Viikolla 1, sä teet 4 sarjaa vitosia 80 kilon kanssa ja on semmoinen olo, että ehkä tulisi 12 lisää. Eli sä olisit tehty ehkä 7 tai ihan ok, ei mikään mahdoton. Ensi viikko, viikko 2, lisää painoa, 82,5. Saat tehtyä vielä vitosia, nyt ne on huomattavasti raskaampia, alkaa tangon liikennöpeys hidastua huomattavasti. Ehkä ensimmäiset 2 sarjaa liikkuu nätisti, viimeiset 2 vähän huonommin. Viikko 3, pakko ottaa lisää painoa, otat 85 kiloa, teet taas 4 sarjaa vitosia. Nyt ne on äärimmäisen raskaita, saat just ylös ne viimeiset toistot, pitää ottaa oikein pitkiä taukoja, että saat ne tehtyä. Ehkä voi jäädä viimeisen sarjakin vaikka joku 3-4 toistoon. Seuraava viikko taas pakko ottaa lisää painoa, otat 87,5 kiloa. Nyt sä oot ehkä tehty 3, maksimissaan 4, äärimmäisen raskasta ja taas viikko 5 lisää painoa, toistojen määrä laskee. Nyt on hyvä miettiä, että onko sä vahvempi viikolla 5 kuin viikolla 1. Onko sä oikeasti kehittynyt tämän harjoittelun seurauksena? Onko sä vahvempi 5 viikon treenin jälkeen? Eli sulla on enemmän painoa tangossa, mutta on silti äärimmäisen raskas, hidas. Sä et ehkä luultavasti voinut saada samat sarjat tehty jo viikolla 1. Eli onko sä oikeasti kehittynyt? No luultavasti et. Sama homma, jos teet penkkiä vaikka 2 viikossa. Sanotaan, että teet vaikka maanantaina vastaavat sarjat ja sitten vaikka torstaina uudestaan täysin samat sarjat. Ja taas vastaava tapa joka viikko lisää painoa. Nyt tämmöisen treenin jälkeen voi miettiä, että onko se vahvempi taas, luultavasti et. Ja onko tullut kipuja tämän harjoittelun seurauksena. Voi hyvin olla mahdollista, että sattuu joku olkapää, kyynärpää tai joku muu vastaava paikka alkaa kipuilemaan tämmöisen treenin seurauksena, koska sä et palaudu kunnolla. Ongelma tässä on siis se, että sun tekniikka ei kehity, kun sä et pysty keskittymään siihen yhtään. Kaikki ne toistot on niin raskaita, että sun on pakko vaan keskittyä siihen, että sä työnnät tango ylös tai saat kyykettyä se paino ylös tai muuta vastaavaa. Ja sä keskittyä sun tekniikkaan, kun ne on niin raskasta. Ja myös sun tekniikka ei kehity, koska sä teet sitä liikettä liian harvoin. Jos vaikka haluat olla äärimmäisen hyvä soittamaan kitaraa, jos soitat kitaraa kerran viikossa, niin kehityksiin hirveän hyvin. Versus toinen kaveri, joka soittaa kitaraa vaikka 3 kertaa viikossa. No, luultavasti kehittyy huomattavasti nopeammin, koska se treenaa enemmän kuin sinä. Ja sun sarjapainot ei nouse, koska sä et palaudu sun treenistä. Eli sä teet liian raskaasti, sä et palautumaan. Ensi treeni tulee jo, teet taas liian raskaasti, et palaudu. Sen seurauksena tulee jatkuvia pieniä kipuja ja sä et kehity yhtään. Eli ratkaisuna on se, että sun pitää tehdä kevyemmin niitä sarjoja ja useammin samoja liikkeitä. Käytännössä vielä semmoinen juttu, mikä on hyvä ymmärtää. Eli jos sä nostat saman painon terävämmin ylös, saat vahvempi. Sanotaan vaikka sun penkkimaksimi on se 100 kiloa. Jos sä oot tehty 80 kilon kanssa toistoja, mitkä oikeasti lentää ihan perkeleen kova ylös siitä rinnan päältä, niin saat vahvempi, koska se liikennöpeys on huomattavasti terävämpi ja nopeampi. Ja myös, jos sä oot nostettu saman painon ylös, mutta paremmalla tekniikalla, sä oot kehittynyt, koska yleensä parempi tekniikka johtaa myös isoihin painoihin. Eli nämä 2 asiaa korjaamalla saat aikaan parempaa kehitystä. Eli panosta liikennopeuteen ja panosta tekniikkaan. Esimerkiksi voisi näyttää tältä. Sä teet penkkiä 2 kertaa viikossa. Viikko 1 sä teet topsettinä 1 kertaa 2, eli raskaan 2 ja taas raskas. Eli teet 2 82,5. Se on luultavasti sellainen paino, missä saisit tehty ehkä 4 kertaa lisää. Eli tämä oli se vastaava paino, mikä oli siinä aikaisemmin esimerkissä viikolla 2 tehtiin tällä vitosia. Eli sillä 2 kevyt tulee terävästi ylös ja siihen perään sitä 4 kertaa 5 otat 70 kiloa painoa.
Tää on nyt noin 70% sun ykkösmaksimista. Luultavasti saisit tällä painolla tehtyä vaikka 11-12 kertaa, mutta se ei haittaa yhtään mitään, kun nyt koetaan panostaa siihen liikennopeuteen, eli teet ne mahdollisimman räjähtävästi ylös hyvällä tekniikalla. Nyt pystyy oikeasti myös keskittymään siihen tekniikkaan, kun sitä painoa ei ole liikaa. Viikko 2 on topsettiin lisää painoa, ehkä tulisi 3 kertaa lisää, ja tehdään samat backoffit. Viikko 3 taas topsettiin lisää painoa, backoffit liikkuu niin hyvin, voidaan ottaa niihinkin lisää painoa. Viikko 4 topsettiin lisää painoa, ehkä tulisi 2 kertaa lisää, ja backoffit taas lisää painoa. Kysymys kuuluu, oletko vahvempi viikolla 4 kuin viikolla 1? Luultavasti olet. Jos sä oot tehty tämän 75 kiloa samalla liikenopeudella, kun sait 70 ensimmäisellä viikolla, niin sä oot vahvempi, koska sä pystyt liikuttamaan saman painon terävämmin ylös, tai isomman painon terävämmin ylös. Eli olet vahvempi. Nyt tämmöistä kaavaa toistamalla viikosta kuukaudesta toiseen saat lisää voimaa, kehityt, sun tekniikka paranee. Nyt sä oikeasti pystyt palautumaan niistä treeneistä, koska ne sadat ei ole äärimmäisen raskaita. Eli panosta liikennopeuteen. No, miltä niiden back-off-sarjojen pitäisi näyttää, tai topsettien pitäisi näyttää. Tässä on nyt esimerkkivideo, kun mä teen maastavetoa, mä teen ykkösen topsettinä. Huomaat, se liikkuu hyvin terävästi ylös. Ja miltä vaikka back-offien pitäisi näyttää, eli onko nyt äärimmäisen hitaita ja raskaita toistoja. Tässä on vastaavan päivän maastavedon back-off-sarjat. Ja taas tanko liikkuu äärimmäisen terävästi ylös. Eli älä tee hitaita, raskaita toistoja, vaan keskity liikennopeuteen ja hyvää tekniikkaa. Käytännössä teet siis kevyt topsetti, niin että tatsi säilyy niihin raskaihin painoihin. Sitten teet back-off-sarjoja siihen perään, eli just noita 5, 6, 4, esimerkiksi semmoinen 60-70% sun ykkösmaksimista hyvällä tekniikalla, mahdollisimman terävästi. Topsetti säilyy tatsi raskaisiin painoihin, back-offit helvetin kova ylös. Sitten jos haluat kehittää sun penkkiä tai kyykkyä tai maastavetoa, niin tee sitä useasti. Sä voit tehdä sitä penkkiä vaikka 3 kertaa viikkoa ihan hyvin. Ja nyt sä voit tehdä penkkiä 3 kertaa viikkoon siitä syystä, että sä teet sitä riittävän kevyesti. Jos sulla on vaikka 60% sun ykkösmaksimit painona, niin se ei ole samalla tavalla raskas, siitä pystyy palautumaan, kuin se, että sulla on vaikka 90% siinä, ja teet niitä äärimmäisen raskaita hitaita toistoja. Eli sun tekniikka kehittyy ja liikenopeus pysyy hyvänä. Eli kaikki pääliikkeet kevyesti, silleen, että sulla ei oikeasti toistoja varastoon. Ja sitten kaikki muu tekeminen, eli jos teet vaikka jotain ylätaljaa, soutuja, hauiskääntöä, vipunostoa, käytännössä kaikki muut liikkeet, apu- ja tukiliikkeet, teet raskaasti uupumukseen asti. Näin saat myös ärsykkeen lihaskasvuun, eli sun lihas kasvaa ja sun pääliikkeet kehittää sun voimaa. Näin susta tulee vahva, lihaksikas, terävä ja saat rikottua sen nykyisen suvantovaiheen. Jos sä haluat kehittyä seuraavan puolen vuoden aikana enemmän kuin olet kehittynyt viimeisen 2 vuoden aikana, niin sä voit varata ajan meidän valmennukseen. Eli klikkaa tuota Bionyltä linkkiä, varaa aika keskusteluun, se ei maksa yhtään mitään. Jutellaan vähän siitä sun lähtötilanteesta, katsotaan voidaanko me auttaa sua pääsemään parempaan kuntoon. Luultavasti voidaan. Saat äärimmäisen hyvää valmennusta, eli klikkaa Bionyltä linkkiä, varaa aika ilmaiseen PT-tapaamiseen. Katsotaan voidaanko me auttaa sua pääsemään parempaan kuntoon. Hyvä!